Sipuli. Sipuli. Elefantti Antti oli norsu Afrikasta ja Siilisuhonen oli Suomesta. Elefantti Antti oli norsusirkuksen ja hyvin hän tunsi Siilisuhosen. Siilisuhonen asui ennen Tunkialla, mut kivitalo siihen sitten rakennettiin. Nyt Siilisuhonen asuu talon ullakolla, mut ei se ole oikein onnellinen. Jälleen oli ollut sirkuksessa näytös ja elefantti Antti oli väsynyt niin. Ihmisiä kummastutti elefantin käytös, kun elefantti Antti oli väsynyt niin. Elefantti Antti maan painautui ja silloin hyvän haltijan näki hän. Elefantti Antti siivet selkään sai ja Antin nähtiin lentävän. Solo. Pam, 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 pam. Siilisuhonen katsoi halkopinon alta ja ajatteli, aika minun lähteä on. Myös Siilisuhonen sai siivet haltijalta ja nolosuhosella huulet on. Elefantti Antti ja Siilisuhonen. Nyt on heillä koti yhteinen. Siilisuhosella oma komposti ja elefantti Antilla on savanne. Räkäsin minun näyttelyssä. No, eikö se jatkuu vielä? Sieltä tulee joku juttu. Tulin jälleen sinun laulutunneesi. Onko tänään taas kauhea päivä? No, tule sitten sisään. Stikin. Niin sanotulla äänenavausharjoituksella. Toista perässäni. Oletko valmis? Oletko valmis? Mitä sinä oikein sanoit? Mitä sinä oikein sanoit? Mitä ihmettä? Oletko sinä aivan sekaisin? Mitä ihmettä? Oletko sinä aivan sekaisin? Älä matki minua senkin mokulla. Älä. Itsehän sinä käskit toista perässä. No ei vielä. Kuuntele. Dimmi-Larry, Dimmi-Larry, Dimmi-Larry. Dimmi-Larry. Sinun vuorosi. Ehkä ei tää oo hirveän kiinnostavaa. Dimmi-Laurilla on temmi, Dimmi-Lauri.